Päivää. On sadepäivän ja aloin perunoita keittää ja nötkötti kastiketta. Nötkötti kastiketta välis. Siihen satelee nyt. Ei viitti lähteä pyöräileen eikä kiikutteleen. Se on ihan mukavaa, että välis satookin, niin se on vähän huilata. Ei tarvitse aina pyöräillä. No, kyllä sitä vettä nyt kyllä piisoo, että isännät sais puituu, kun olis poutua. Nurmikon leikkuukin olis ollut, mutta ei sitä nyt tarvitse tehdä näin sateella. Ei siitäkään hommasta tuu mitään sateella, niin tuosta nurmikon leikkuusta, kun kone tukkii. Se ottaa se märkä ruoho sinne kiinni sillain, että se ei muuta kuin mouvahtelee sitten, kun niin se ei mene sillain, se luista se ruoho siellä, lennä sieltä pois, millain sen nyt sanoo, kyllä te tiedätte. Eilen mietin sitä, kun kattelin aurinkoa ja hitsausmaskin läpi kattelin aurinkoa ja niin sitten Wikipediasta katsoin, niin se on 150 miljoonan kilometrin pees maasta. Niin mietin sitä, että se joka sen on mitannut, niin kyllä se on täytynyt yöllä mitata. Se on päivällä niin kuuma, ettei sinne paranne kyllä kovin lähelle mennä. Tai yöllä kun mittoo, niin silloin se tietysti onnistuu sitten, kun se ei ole niin kuuma. 150 miljoonaa kilometriä maasta aurinkoon. Kyllä siellä aika lämpö täytyy olla, kun se tänne saakka lämmittää. Mä teen laavulla valkeen, laavun eteen siihen nuotiopaikkoon valkeen, niin ei se kyllä lämmitä kuin muutaman metri. Että kyllä aika valkea saisi olla, että se 150 miljoonaa kilometriä lämmittäisi. Sitten oli komiat revontulet, niin oliko se nyt tiistata vasten yöllä? Voi pojat, meinoin, en ole koskaan niin hienoja revontulia nähnyt kuin silloin. Olisi tarvinnut tehdä videoa siitä, mutta en hoksannut. Kyllä siellä nyt on pihlajas marjoja. Tulee vähäluminen talvi. Ei ole oikeastaan ensi talvena muuta kuin härmä maasko. Pihlajas on niin paljon marjoja, niin ei se kahta taakkoa kanna. Marjoja ja lunta. Kelpoa, kun ei tarvitse lumitöitä tehdä ensi talvena. Ei oikein tonne päin näkee, kun satuu, niin taitoa tulla filmillekin, mutta saunalle päin kun kuvaa, niin ei taida tulla filmille nähdä mitään. Tonne päin näkee, ainakin se, kun räystäjältä vesi tippuu. Räystäjät tippuu. On sen verran hyvin naulattu, ettei ne tipu sieltä, tippuu vaan vesi. Joo, ei tässä nyt mitään ihmeempiä ole tapahtunut sitten, niin mä oon videoitakoon tehnyt. Eikä tästäkään nyt oikeastaan mitään ole, mutta kun joku pyysi joskus tekemään ruokavideon, niin nyt oli sitten. Perunoita keittää ja nötköttiä. Tällä kertaa on nötkötti. Punajuuri salaattiin sitten ja silliin ja ruisleipää ja juustoa ja makkaroni. Ja maito. Ja voita tietysti. Leivän päälle. Kyllä sillä pitäisi toista ja päivä mennä. Ei muuta kuin hyvää syksyn jatkuu. Sanotaan nyt näin syksyn alkuun. Miten se nyt menisi? Kyllä se nyt rupeaa paremmin sitä syksyä olemaan, kun yöt on pimeitä ja vettä satuu. Ja ensi kuun jälkeen on jo lokakuu. Joo, hyvät syksyn jatkuu.
Moikka!